ystäväni kalakaverini Jorma Leinonen teki arvoa vuonna 2004 historiaa pyytämällä suuren lohen Tenojoesta. Ja joo, lohi pistimme tonne kammiin. Se oli Ankaransoudun tulos. Mies oli vetänyt 50 tuntia suunnilleen uistinta ja sai näppäämään suuren lohen. Ei sitä joka poika saa, eikä joka poika souva. Se on sellainen asia, että kyllä se on turha puhua. Jos joku reinaa varvata vohottamaan suurilla kalollaan, Jorkki se osoo. Mikä lie pirun taika siinä. Pirun taika. Ei se mitkä taika oo. Pyytimet on ja saatimet on erikseen. Saa sitä aina kokeilla. No tämmönen oli kuitenkin tulos, että ystäväni kalakaverini Jorma Leinonen saa tänä vuonna suuren lohen.